Mä olen Paavolta Annal Tiina. Tiina Sannila Aikio. Ja meillä on Aanar Jäurestä tai Kaapimatti Röettästä. Ja mä olen paitsahoitjei, säänpolitiikkar, tjollutoilas. No, muu käälles lii paitsaoumas. Ja mii pyör lii paitsapyör. Ja tietysti mun viestomnut jään aiko päästän paitsatyöjäin. Mä en kuvarrat, että jos meistä lii putsu seljast. Tää talvi te mun hoitam teet seljiputsuit. Lepe juodan mietsästä, tjökrästä. Viikam tokko suinit outmiarkan lepe maitiun auktuajiet. Tää tietysti pikalus äitsilinokam. Kuas vertai pukpiarra mun tokko tuiju ja jännusan tjuutta joukasta. Juodan pikaloisin. Ja meistä järjestää tämä pikaloispäätä se. Ja rätkä myös, että maitiun tarpas pirei. No, mulla on jaustan täypen Aanar Jäurä Reettästä on vitamulo etsät. Siinä paja vitamulo etsät. Ja tätä jäurä oli tötli Sami Surru. Ja mun voitam sarnasta Jimla kuvalla topstoittam töinne. Nyt puolesta hotilam jaustan tämän vitamulo etsät tämän Reettästä. Tätä simmänä tätä luota täypä, tätä lisää mä nausin kuin tätä tjövetjäurista, koska mun puolam. Ja tätä aik täypän, tätä tuomme miettä, tätä lii matet tätä tjövetjäurista. Tätä tjäädä kai, nukam juovi, tätä redde, aivan semmän alla kuin tätä tavven se. Ja mun tyttämistä tätä kuestelmtäipennä liimate toppa muu saattepäitsestä tsevetjäurestä, kirakkajäurestä. Ja täthän liinakam arktilas luotte nakamma. Jäänyt jään näin saatte syöttäipillä saa kuitenkin Sami Reetses luotte. No, Aanar Jäur lii, että nokam jäur laatian mistä koot ei nyt kaunnu. Ja tätä jäur luot, jäur pirros lii Sami Tärtses Aanrosi nokam ärpuotilas kuestelm, jäustem saaje. Ja mun kalli haalessa tätä seusi. Näkmen lepe jun puerpenko tät oan lei te puottipouvoukit. Ja tät luottopirrosta ja tästä tarpasta itse voimme mietsitte tässä Aanar Jäurä pirrossa. Ja jos me tissam teit puetsehoite tissam kulmesta, te me tarpsep teitte, kun töin saatte laappe ja töklie Sami puerre. Sami syökö nokam jäälle paukkas talvi. Täkli mi talvi meie paukan puut. Tätönti, että mon puetsehoitjien vainamsta täitte vämme mietsit vertai seutet lepe suojillet. No, oot mielkan tiesilie nokam slaikok jäällä kulemma täypen outta nokam mutsit lään vainam. Teimmäläin nokam älpas, kun tavraaje kostat laavan jaustet jellet lii Oulust. Ja leijelemä kuihtene, että nokam saujipyökkö ja temon kaunan töit älpäit muu seljast. Ja tietysti, jos miettää teitä mokam tjöötsi lielämmä, te tökhän lielämmä nokam sto jaurie jöng, sto maana sami kuus, että sto täkkä jaurjänge ja tiitä puhette äipen, mä te lie outalla laaviam. Nyt sto kalla muuttas lieda, ko jätäk tärvelakko nyt sto jela ku tänä tök körre pouas mate outalle elämä lea kouvuora elämä pajel koumlo ja kuitenko outalle elämä nyt sto elämä mänk näettel körre pouas. No
puetti äijästi jäp tiedä äimäs muuttasti, että tuon mokaamme vaihtoehtoisesti puhutaan hoitu. Tämän tietysti, että mun lämmin sami huolosta tänne vuodesta mähtät puhutaan mohti, että mähti mii puhutaan pirtse, että kun takka äimäs muuttasti, että saatte muuttas saatte tuottan tämän vuotin. Tämän tietysti, mii tarvitsen, kun tämä pliee jännäin, no kun mä mietin suopin myös lämmä, oot merkkaan mii paikassa, että vuodesta 4-6, se on 20% tälle vuotin lie suppum. Te mä töit vuotit vaitsim vatsat mausta, sitä lie sattum outapnalla lepe puerum, kun töit mi tarvitsep järpen tön äimäsmutsa syöttöolam työttö ja töklietök mi puetti äi resiliens. Tää seammasta tähkö lahpa mietse sto pastrim töitte mähne seutet nokmen ko töklie. Töklie sami tärtes äsä paitse haitte tissan kulmesta. Läsa jonne mutsi oitas läppö ja toivamsto mi kaunap nokamma voijette mäht mi siutte töitte vältet vastada jelle töivim. Tästä mi putsu tjauje tänne voijest ja puklesi tön pielne puoresta sto tätä jellen puetse koat liitäipen lämmän mäkin suotit iijitte valla mä oon si outo arra puottipouvouk.